täällä on jotenkin niin erilaista tämmönen herrasmieskulttuuri. Kyllä täällä ihan gurmea annoksia saadaan aikaan. Mut tota niinku kuvattelin. Katsotaan muuten toimiiks tää suihku tänään. Tää on kyllä niin pariisilaukku. No niin, tietenkin tapahtuu sama kuin viimeksi kun olin Pariisissa. Oikeesti tää on niin upea tää mesta. Ja tervetuloa mun toiseen videoon täältä Pariisista. Ai nyt lapsi juoksee jalkoihin. Mä oon tässä just aamukävelyllä. Ajattelin tänään vähän paremmin yrittää tutustua tähän alueeseen, missä tää asunto on. Ja mä olin kartasta kattonut jo valmiiksi, että mä tiesin, että se on ihan tässä niinku Louvren vieressä. Tuolla näkyy Louvre. Tässä on tää ihana puisto. Mutta mä en tajunnut, että se on tyyliin niin kuin melkein samalla kadulla kuin toi aukio, missä on kaikki noi Cartierin ja Chanelin sun muut merkkikaupat. Niin joo, ei vois kyllä poshimmalla alueella tässä nyt asustella. Mutta se on myös syy siihen, miksi tossa kämpässä ei ole varaa kyllä asua mitään 3 kuukautta. Mut mä halusin suoda itselle nyt tän luksuksen, että mä pääsen näin helposti kävelleen, tutustuu näihin kaikkiin paikkoihin ja tekee helposti asioita tässä alussa. Ja sitten kun on nähnyt nää, niin sit voi muuttaa jonnekin vähän kauemmas. Mut joo, on kyllä jotenkin ihan tosi epätodellinen fiilis, että silleen mä voin vaan kävellä 5 minuutissa niinku tähän näin. Ja täällä on niin kaunista, aika paljon turisteja. Tietty, koska tää on nyt tää niinku turistisin alue, mutta ei mitenkään hirveän pahasti. Ja tää on myös kiva, että täällä on vähän tämmönen pilvinen sää, ne ei oo ihan niin kuuma. Mutta joo, mä käyn kotimatkalla nappaamassa itselleni kahvin, koska mulla ei oo kahvinkeitintä tuolla. Ja sitten mä syön aamupalan tossa ranskalaisella parvekkeella. Siis mitä ihmettä, kattokaa, tässä on joku tivoli pystytetty tähän Louvren vieressä olevaan puistoon. Nyt tarvitsis vaan deitin, joka toisi mut tänne hattaralla illalla. Okei, nopea välihuomio. Oikeesti miehet täällä on A. ihan sairaan hyvän näköisiä, mut se nyt ei ole mikään uutinen. Ja B. ihan sairaan kohteliaita. Siis mulla on ollut nyt eilisen ja tän päivän aikana enemmän niin kuin mukavia kohtaamisia täällä miesten kanssa kuin mitä mulla on ollut Barcelonassa koko siinä aikana, kun mä oon asunut siellä. Siis ihmiset silleen haluaa auttaa kaupassa, antaa sulle ilmaiseksi jonkun kauppakassin, kun ne näkee, että sun kassatyyli menee rikki, ne avaa ovia, ne hymyilee, ne pysähtyy, vaikka niillä on vihreä valo, äsken kävi näin, pysähtyy soitien eteen ja päästää mut ja hymyilee ja sanoo jotain niin kuin, että kaunis. Tää on ihanaa, koska mä en oo tottunut tällaiseen. Suomessahan ei oo todellakaan tällaista kulttuuria. Ja ihan sama, vaikka tämmönen olisi sit semmoista NS päälle liimattua ja että kukaan ei sit oikeesti tarkoita mitään, niin herra Jumala, kyllähän nyt siitä tulee kuitenkin parempi mieli, että ihmiset on mukavia sulle. On vaan jotenkin tosi häkeltynyt olo, että en muistanut, että täällä on jotenkin niin erilaista tämmönen herrasmieskulttuuri. Täällä on ensimmäistä kertaa nytten testissä tämä hella. Täytyy kyllä tänään Ikeasta käydä ostaa lasta ja uusi pannu, koska tähän tarttuu kaikki. Silloin sinne Barcelonaan mä ostin Ikeasta just semmoisen jonkun 2 euron pannu ja se oli ihan sika hyvä, just kun en mä käytä hirveästi muuhun kuin kananmunan paistamiseen, niin katsotaan saadaanko flippi. En oo kyllä aiemmin sängyn yläpuolella flipannut kananmunaa, että okei. Okay. Woo!
No niin, kyllä täällä ihan gurmea annoksia saadaan aikaan. Mä laitoin tähän viltin ja ajattelin, että mä syön tässä puoliksi partsilla, kun aurinko paistaa. Nyt on syöty ja mä alan tässä nyt editoimaan yhtä Barcelonan videota, mutta ainoa huono puoli tässä asunnossa on se, että yläkerrassa tehdään jotain hirveätä remppaa, niin täällä alkaa poraaminen 8 aamulla. Onneksi eilen se loppui ehkä joskus 4. Mutta niin kuin kuulette, ei ole mikään paras äänimaailma töiden tekoon. Mä yritän nyt laittaa korvatulpat, jos auttaa mitään, mutta mun pitää myös välillä kuulla, mitä mä selitän tässä videolla. Niin. Mutta tämmöisetkään asiat ei edes ärsytä, kun on muuten niin kuin kiva olla täällä. Mulla on tuolla video latautumassa ja ajattelin nyt tässä sillä välin laittaa vähän pyykkejä. Toivottavasti nyt oikeasti mä osaan käyttää tätä. Ostin jotain tällaista pesuainetta kaupasta. Siellä oli tosi vähän vaihtoehtoja, koska toi oli semmoinen pienempi kauppa, niin mä nyt toivon, että tää on niinku oikeasti pyykinpesuainetta. Okei, update. Ton videon valmistelussa menikin puolet enemmän aikaa, kun mä päätin yhdistää 2 päivää yhteen. Ja sen takia kello on nyt 17.34 jo, joten mä en tuu tänään ehtii menee Ikeaan, mitä mä alun perin ajattelin, koska mä haluan mennä sinne hyvällä ajalla, ettei tarvi stressaa. Se on kyllä ihan tässä lähellä, mutta mä haluan vähän kierrellä ja katsoa, että millainen on niin kuin pariisilainen Ikea. Niin nyt mun täytyy oikeastaan alkaa heti laittautua, koska mulla on 7 yksi dinneri, mä näen Tuuli, joka oli tää Mimmi, joka kutsui mut sinne Marbellaan keväällä, ja sitten yksi Tuulin kaveri, joka on ruotsalainen ja asuu täällä, tulee sinne mukaan, niin ihan superkivaa, ja odotan innolla, koska me mennään ravintolaan, mitä mä en oo kokeillut aiemmin. Sen nimi oli Mun, itse asiassa, mut ei varmastikaan lausta noin. Joten nyt suihkuun ja kohta tämä naama saa kyytiä. Katsotaan muuta, toimiiko tämä suihku tänään, kun eilen tuosta käsisuihkusta ei tullut yli yhtään vettä. No on tää jo niinku parempi oikeesti. Meikki valmis. Nyt katsotaan, mitä mä teen tukalle, eikö mä tehdä mitään. No niin, nyt on meikki ja tukka valmis. Mä näytän teille vielä mun koko asun. Kenkinä tämmöset ihanat beessit, mini korot, Zaran shortsit ja sitten mä laitan tähän tän blazerin päälle. Näin. Ihanat kultaiset korut tähän ja vihdoin ja viimein mä pääsen käyttämään mun rakasta punaista YSL-laukkuu. Mä en raskinut ottaa tätä mukaan Barcelonaan ja sit muutossa mä olin pakannut se jonkin ihme laukkuun, niin että mä en löytänyt sitä koko kesänä, että vasta nyt kun mä tulin tai lähdin uudestaan reissuun, mä kävin läpi kaikki mun muuttolaatikot ja sit mä löysin tän. Ja tää on kyllä niin pariisilaukku. No niin, tietenkin tapahtuu sama kuin viimeksi kun mä olin Pariisissa, eli että Uberit hyväksyy sun kyydin. Sitten ne ajaa tästä sun ohi ja sitten ne ei pysähdykään ja sitten ne peruu sen kyydin. Niin joo, tässä alkoi just sataa, niin mä en haluaisi seistä tuossa kadulla nytte ihmettelemässä, että milloin tulee taksi. No, katsotaan, kyllä mä varmaan jossain vaiheessa sinne pääsen. Bonjour. Reservation with Josephine Olson. Okay, they wait, already went up. Yes, okay, just okay. Just wait okay. A few moments. Yeah, no worries. Thank you. Cheers, girls.
And he is so, so constant, like... No niin, täällä ollaan, saatiin just ruoka pöytään ja tässä on ihana Tuuli. Seriously, my second name is Laura here. I but what's everything your real is second name, Laura. No. No, what's your real second name? Ottilia. Okay, that's even more. Yeah, so okay, but one question, what is this? Did you order something else than tuna? Yeah, I don't think we have ordered this. Yeah. You ordered cream, tempura? Yeah. Meillä on dinneri kesken, mutta tultiin nopeasti tähän ulos, koska täällä on aivan superkaunis auringonlasku ja Eiffel-torni näkyy tästä ravintolasta ja kimaltelee tällä hetkellä. Oikeasti tää on niin upea tää mesta. Tänne täytyy tulla terassille sit joku päivä. Yeah. Take a cute guy, please. Nyt ollaan syöty, tilattiin just lasku ja lähdetään tästä vielä johonkin rikkimestaan. Mä ehkä otan siellä jonkun yhden videon, mutta jos mä unohdan tälläkin kertaa tehdä lopetuksen videolle, niin mä kiitän teitä nyt, että katsoitte. On ollut aivan ihana toinen päivä. No niin, nyt tulee ihminen. Moi moi! On edelleen jäitä tisseissä, koska tuolla klubilla oli niin kuuma, että se laittoi jäitä sen paitaan. Ja nyt me ollaan menossa jatkoille näiden meidän kavereiden kämpille. Joo.